Mä en tiedä, pitäisikö mun kertoa tämän. Kerronpa silti. Eli tämmönen tekniikka, jota käyttää sekä korttihuijarit että taikorit, on niin sanottu palming, eli kämmenote. Eli ajatus siitä, että kätketään kortteja kämmeneen. Ja se menee about näin. Aluksi otetaan tämmönen niin sanottu palmiusote. Sitten tuodaan käsi eteen. Sitten sen jälkeen otetaan se kortti käteen ja tää ei näytä kovin hyvältä. Mutta yksi miten tätä pystyy parantaa on ensinnäkin se, että voi laskea peukaloa, toinen on rentouttaa kättä. Sitten kaikista vaikein muoto on siirtyä tämmöiseen niin sanottuun näkymättömään kämmenotteeseen. Tää näyttää aika luontevalta. Sitten aina mitä tarvii tehdä, niin vaan tuoda se pöytään. Se jättää meille ainoastaan 2 ässää käteen. Ihmisten on kaikista kiinnostuneimpia nimenomaan tästä näkymättömästä kämmenotteesta. Mä teen sen uudestaan, mutta idea on kuitenkin täysin sama. 2 ässää pöydällä, 2 ässää kädessä. Otetaan jälleen valmiusote, sitten tuodaan käsi eteen, sitten sen jälkeen rentoutetaan kättä, lasketaan peukaloa ja siirrytään näkymättömään kämmenotteeseen. Sitten aina tarvii tehdä, vaan tuoda se pöytään. Ja se jättää meille yhden ainoan ässän jäljelle. Mutta oikeassa pelissä otettaisiin tietysti pakan päältä eikä kämmenestä, joten mä teen sen pakan päältä viimeisessä. Idea pysyy kuitenkin täysin samana. 3 ässää pöydällä, 1 ässä jäljellä. Tällä kertaa otetaan kuitenkin se valmiusote tästä pakan päältä. Tuodaan käsi eteen, sen jälkeen otetaan se käteen, rentoutetaan kättä ja siirrytään näkymättömään kämmenotteeseen. Sitten aina tarvii tehdä, on vaan tuoda se pöytään. Ja se jättää meille kaikki 4 ässää. Ja tämä oli Invisible Palm Aces.